Mitä ovat maakuntakaavan suuret Lempäälään sijoittuvat infrahankkeet, eli Puskiaisten moottoritie, kaksikehätie ja järjestelyratapiha? Perusteet Puskiaisten moottoritielle ovat osin liikenteellisiä, mutta suurimmalta osin kaavoitukseen liittyviä. Ilman näitä uusia väyliä ei esimerkiksi Lempäälä voisi kaavoittaa laajoja yritys- ja asuinalueita Lempäälän ja Pirkkalan väliselle metsäalueelle. Liikenteellisesti uudet väylät eivät ole välttämättömiä. Puskiaisten moottoritien tuoma ajomatkan ja ajoajan säästö olisi pieni. Liikenteellisesti kestävintä olisi Väyläviraston omienkin selvitysten perusteella panostaa joukkoliikenteeseen, jolla vähennettäisiin lähinnä työmatkaliikenteestä aiheutuvia ruuhkahuippuja. Kaksikehätie Sääksjärveltä lentoasemalle ei sekään ole välttämätön. Maakuntakaavassa on myös tunnelissa kulkeva junaratayhteys Peltolammilta lentoasemalle. Pirkkalan lentoasema ei vaadi näin montaa lähekkäin olevaa yhteyttä etenkään sen nykyisellä käyttöasteella. Ei ole myöskään nähtävissä, että käyttöaste tulisi merkittävästi kasvamaan ainakaan siviililmailun osalta. Satunnainen mahdollisesti lisääntyvä sotilaskäyttö taas ei vaadi uusia kalliita tieyhteyksiä. Kehätien perusteet ovatkin nekin lähinnä kaavoituksellisia. Puskiaisten moottoritietä on mainostettu ilmastotekona väittäen, että sen myötä liikenteen päästöt pienenisivät. Päästöjen pieneneminen on kuitenkin erittäin pientä pienen oikaisun myötä, kun taas väylien rakentamisesta aiheutuvat päästöt ovat niin suuret, että kokonaisuutena väylähanke on reippaasti ilmastonegatiivinen. Kun Lempäälä vuonna 2016 epäsi luvan Lempäälän ja Pirkkalan väliselle metsäalueelle suunnitellulta louhoshankkeelta, oli päätöksessä kiinnitetty huomiota myös lisääntyvään meluun tällä suositulla virkistysalueella. Esimerkiksi Ammejärven laavulla melu olisi louhoksen myötä ollut yli 45–55 desibeliä, mitä pidettiin tuolloin merkittävänä. Puskiaisten moottoritien ja kaksikehätien yhteisvaikutus olisi vähintäänkin yhtä suuri, mutta huomattavasti laajempi ja pitempikestoisempi. Melu tulisi lisääntymään myös nyt paljon rauhallisemmalla Kaitajärven kodalla. Väylien monivuotinen rakentamisesta johtuva melu olisi sekin merkittävä. Kaikella tällä olisi hyvin suuri negatiivinen vaikutus alueen nykyisellään laajaan ja monipuoliseen virkistyskäyttöön. Lempäälän ja Pirkkalan välinen metsäalue on todettu niin maakuntakaavan valmistelussa kuin muun muassa edellä mainitussa Lempäälän louhoshankkeen hylkäyspäätöksessä luonnon ydinalueeksi. Metsäalue on Tampereen keskustaa lähin laaja luonnon ydinalue. Metsäalueella pesii ja elää useita uhanalaisia lajeja kuten hömötiainen ja lahokaviosammal. Muista lajeista voi mainita ainakin metson ja muut metsäkanalinnut sekä ilveksen. Kalasääski ja karhukin on alueella tavattu. Alueella on talousmetsävaltaisuudesta huolimatta myös vanhaa luonnonmetsäksi luokiteltavaa metsää, soita sekä lukuisia pieniä herkkiä vesistöjä. Väylähankkeet silpoisivat metsäalueen useasta eri kohdasta muodostaen estevaikutuksia ja katkoen ekologisia yhteyksiä. Kuntien kaavoitussuunnitelmat moninkertaistaisivat tuhon hävittäen metsää pelkästään Lempäälän puolelta satojen hehtaarien alalta. Lempäälä on kartoittanut viimeksi vuonna 2014 arvokkaita luontokohteita. Uusi kartoitus on työn alla ja valmistunee 2024 aikana. Kartoituksessa tällä metsäalueella on havaittu useita arvokkaita luontokohteita kuten Perimmäinen, Houkkalammin alue, Kaitajärven ja Multivuoren alue sekä Kortejärven suo. Luontoliiton metsäryhmän kartoituksessa 2022 alueelta löytyi myös muita alueita, joilla sijaitsi uhanalaisten lajien keskittymiä. Luonnon kestävyydelle ja hyvinvoinnille olisi erittäin tärkeää säästää laajoja alueita, juuri sellaisia kuin tämä metsäalue nyt on. Vaikka se onkin suurimmaksi osaksi talousmetsää, niin metsä kasvaa takaisin, vaikka sitä välillä uudistettaisiin. Jos metsä sen sijaan hakataan, maa myllätään, siihen kipataan soravuori päälle, joka asfaltoidaan ja rakennetaan, niin metsä ei enää kasva takaisin.
Kuten Lempäälän kunta edellä mainitussa louhoshankkeen päätöksessään on todennut, niin tällä metsäalueella on hyvin monipuolista virkistyskäyttöä. Lempäälän Birgitan polku kulkee alueella yhdistyen lukuisiin pienempiin polkuihin niin Lempäälän kuin Pirkkalan puolella. Ammejärven Laavu ja Kaitajärven Kota ovat suosittuja taukopaikkoja koko kaupunkiseudun retkeilijöiden joukossa. Metsästys, sienestys ja marjastus ovat myös seudun asukkaiden suosiossa. Sääksjärven koulun ja päiväkotien lapset käyvät metsässä retkillä samoin kuin partiolaisetkin. Myös suunnistajia ja maastopyöräilijöitä tapaa alueella. Talvella hyvin suosittu maakaasuputken latu Kuljusta Pirkkalaan on kesäisin muun muassa ratsastajien käytössä. Pirkanmaan vaihemaakuntakaavatyössä tehtiin 2023 kysely suosituista luontokohteista. Tässä kyselyssä tämä metsäalue loisti suosituimpana Tampereen kaupunkiseudun luontokohteena. Vaikka väylähankkeiden kannattajat toistuvasti toteavatkin, että tämä metsäalue ei ole virallisesti virkistysalue, niin kuitenkin tällä metsäalueella käydään tuhansien kaupunkiseudun asukkaiden toimesta virkistäytymässä. Jos väylähankkeet ja niihin kiinteästi sidoksissa olevat kuntien kaavoitussuunnitelmat toteutuvat, niin alueen virkistyskäyttö tulee romahtamaan. Sillä tulee väistämättä olemaan vaikutusta seudun asukkaiden hyvinvointiin. Tampereen järjestelyratapihan siirto on toinen suuri maakuntakaavan mukainen infrahanke, joka koskettaa Lempäälää ja nimenomaan tätä samaista metsäaluetta. Järjestelyratapihan ja siihen liittyvän oikoradan suunnittelu ei ole vielä yhtä pitkällä kuin Puskiaisten moottoritiehanke, mutta jos moottoritiehanke toteutuu, niin järjestelyratapihan suunnittelu voi ottaa askeleita eteenpäin. Ja toisinpäin, jos Puskiaisten moottoritie ei toteudu, niin järjestelyratapihan sijoittaminen tälle metsäalueelle ei ole välttämättä enää niin todennäköistä. Tämän hetken suunnitelmissa oikorata kulkisi Kuljun asemakylästä kohti Pirkkalaa. Oikorata ja järjestelyratapiha puhkaisisivat kokonaan uuden maastokäytävän silpoen tätä metsäaluetta entisestään pienempiin siivuihin. Järjestelyratapihan yhteyteen suunniteltu logistiikkakeskittymä kaappaisi vielä lisää metsäaluetta. Kaiken kaikkiaan Puskiaisten moottoritie, 2-kehätie, oikorata, järjestelyratapiha logistiikkatoimintoineen sekä kuntien kaavoitus tekisivät peruuttamatonta vahinkoa niin alueen luonto- kuin virkistysarvoillekin. Ei ole väärin sanoa, että esimerkiksi Birgitan polku Kuljun asemakylän eteläpuolelta Sääksjärvelle kärsisi suuresti näiden suunnitelmien toteutuessa. Lempäälän kunta on laatinut Sääksjärven osayleiskaavaluonnoksen nojaamaan hyvin pitkälle Puskiaisten moottoritiehen ja 2-kehätiehen. Uusien väylien ympärille on kaavailtu niin laajoja teollisuusalueita kuin uusia asuinalueitakin. Kunnan johdon mielestä Sääksjärvestä tulisi kasvattaa seudullinen liikennehubi, niin sanottu Tampereen Tikkurila. Osayleiskaava toteutuessaan kasvattaisi Sääksjärven asukaslukua nykyisestä noin 4 000 asukkaasta jopa 10 000–12 000 asukkaaseen, jolloin se kilpailisi kunnan suurimman taajaman tittelistä Lempäälän keskustan kanssa. Tällaisen väestönkasvun on kerrottu olevan vaatimus muun muassa juna-asemalle, vaikka jo nykyinen väkiluku mahdollistaa lähijunaseisakkeen. Lempäälän valteiksi asukastyytyväisyyskyselyissä on usein mainittu kylämäisyys ja lähiluonto. Väylähankkeet ja Sääksjärven yleiskaavaluonnos eivät vastaa kumpaankaan valttiin, vaan päinvastoin heikentävät niitä molempia. Haluammeko kehittää Sääksjärveä ja koko Lempäälää kestävästi, luonnon ja ihmisten hyvinvointia parantavaksi kyläyhteisöksi? Nyt on aika äänestää asiasta.